Oppitunti 1. Haastatteluvinkkejä. On tärkeää luoda yhteys haastattelijaan. Kyllä, tämä suhde voi todella muuttaa keskustelua. Täysin. On myös tärkeää tutkia yritystä etukäteen. Olen samaa mieltä. Heidän arvojensa ja tehtävänsä tunteminen osoittaa aitoa kiinnostusta. Oletko valmistellut haastattelujasi varten erityisiä kysymyksiä? Kyllä. Haluan kysyä tiimidynamiikasta ja yrityskulttuurista. Ne ovat mahtavia kysymyksiä. Se auttaa sinua ymmärtämään, sopiiko se hyvin. Täsmälleen. Jatkamme vinkkejä haastattelutaitojen parantamiseksi. Haluaisin sen. Voimme tukea toisiamme tässä prosessissa. Oppitunti 2. Road Trip Essentials. On aina hyvä idea pitää virvokkeita mukana reissussa. Täysin. Välipalat voivat tehdä matkasta paljon nautinnollisempaa. Millaisia välipaloja yleensä otat mukaan? Tykkään pakata hedelmiä, pähkineitä ja granolapatukoita. Ne ovat mahtavia valintoja. Terveellinen ja helppo syödä tien päällä. Kyllä. Haluan myös tuoda vähän vettä, jotta pysyn nesteytyksessä. Nesteytys on tärkeää etenkin pitkillä ajomatkoilla. Ehdottomasti. Tehdään tarkistuslista seuraavaa matkaamme varten. Hieno idea. En malta odottaa seikkailuamme tien päällä. Oppitunti 3. Terapeuttinen musiikki. Täysin. Musiikin soittaminen on minulle niin terapeuttista. Olen täysin samaa mieltä. Se todella auttaa lievittämään stressiä. Soitatko muita instrumentteja kuin kitaraa? Kyllä, soitan myös pianoa. Se on upea tapa ilmaista itseäni. Se on upeaa. Pianolla on niin kaunis ääni. Se todella tekee. Pidän siitä, kuinka monipuolinen se on eri genreille. Oletko koskaan ajatellut esiintyä yleisön edessä? Minulla on. Se on vähän pelottavaa, mutta mielestäni se olisi jännittävää. Olen varma, että olisit upea. Suunnitellaan pian pieni jam-session. Oppitunti 4. Aamurutiini. Herään aikaisin aamulla sopeutuakseni harjoituksiin ennen täytä. Se on vaikuttavaa. Miten pysyt motivoituneena nousemaan niin aikaisin? Huomaan, että päiväni aloittaminen liikunnalla antaa minulle todella energiaa. Ymmärrän, kuinka se luo positiivisen sävyn tälle päivälle. Täsmälleen. Lisäksi on mukavaa viettää hiljaista aikaa ennen kuin päivä on kiireinen. Oletko luonut tietyn rutiinin harjoitteluun? Kyllä. Vuorottelen kardio- ja voimaharjoituksia koko viikon ajan. Kuulostaa tasapainoiselta. Minun on ehkä omaksuttava samanlainen rutiini. Jaan mielelläni aikatauluni ja vinkkini kanssasi. Oppitunti 5. Testin odotukset. Kuulin hänen nauravan ja sanoin, ettei se ollut sellainen testi. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Millaisesta testistä he puhuivat? Näyttää siltä, että kyse oli enemmän henkilökohtaisesta kasvusta kuin tutkijoista.
Rakastan tätä lähestymistapaa. Henkilökohtainen kehitys on niin tärkeää. Kyllä. Se rohkaisee ihmisiä pohtimaan ja oppimaan itsestään. Oletko koskaan tehnyt tällaista testiä? Minulla on. Se oli hieno kokemus, joka auttoi minua ymmärtämään vahvuuteni. Se on upeaa. Mielestäni kaikilla pitäisi olla tämä mahdollisuus. Täysin. Etsitään lisää työpajoja, jotka keskittyvät itsensä löytämiseen. Oppitunti 6. Onnellisuusfokus. Yritän olla rypistymättä kasvoillani, tykkään olla onnellinen. Se on hieno asenne. Onnellisuus on erittäin tärkeää hyvinvoinnillemme. Täsmälleen. Olen onnellinen suurimman osan ajasta, ja se tuntuu hyvältä. Se on inspiroivaa. Mitä teet säilyttääksesi onnellisuutesi? Keskityn positiivisiin ajatuksiin ja ympäröin itseni kohottavia ihmisiä. Se on fiksu strategia. Tukipiirin saaminen todella auttaa. Kyllä. Varaan aikaa myös harrastuksille, jotka tuovat minulle iloa. Se on välttämätöntä. Suunnitellaan pian yhdessä hauskoja aktiviteetteja. Haluaisin sen. On hienoa jakaa iloisia hetkiä. Oppitunti 7. Matkavalmistelut. Tarvitsenko jotain erityisiä asiakirjoja matkaa varten? Lääkärin todistus kannattaa ottaa mukaan varmuuden vuoksi. Se on hyvä pointti. On parempi valmistautua. Täysin. Se auttaa välttämään odottamattomia ongelmia. Pitäisikö minun mielestänne ottaa myös matkavakuutus? Kyllä, se on aina fiksu idea ulkomailla matkustaessa. Tarkistan asian ennen kuin lähdemme. Hyvä. Se antaa sinulle mielenrauhaa, kun nautit matkastasi. Arvostan neuvoasi. Jatketaan seikkailumme suunnittelua. Oppitunti 8. Pakkaamisen perusasiat. Oletko pakannut kaiken, mitä tarvitsemme hotelliin? Kyllä, pakkasin välttämättömät tavarat, kuten hygieniatuotteet ja vaatteet. Täydellinen. Muistitko tuoda laitteidemme laturit? Tietenkin. Tein tarkistuslistan varmistaakseni, etten unohda mitään. Se on fiksua. Se todella auttaa pysymään järjestyksessä. Kyllä. Mukana oli myös eväitä matkalle. Loistava idea. Aina on mukavaa, kun on jotain naposteltavaa. Täsmälleen. Tarkastetaan matkatavaramme ennen lähtöä. Hyvä soitto. En malta odottaa matkaamme. Oppitunti 9. Historiallinen perintö. Marraskuussa 1939 hän kuoli verenmyrkytykseen, mutta hänen työnsä säilyy. Se on niin merkittävä hetki historiassa. Kenestä me puhumme? Hän oli merkittävä hahmo, joka tunnettiin panoksestaan yhteiskunnan hyväksi. On kiehtovaa, kuinka yksi ihminen voi jättää näin pysyvän vaikutuksen. Kyllä. Hänen ajatuksensa vaikuttavat moniin vielä tänäkin päivänä. Rakastan oppia historiasta ja niistä, jotka muuttivat maailman. Minä myös.
Luemme lisää hänen elämästään ja saavutuksistaan. Ehdottomasti. On innostavaa pohtia heidän perintöään. Odotan innolla keskusteluamme. Oppitunti 10. Sopeutuminen uusiin kulttuureihin. Steven piti tottua ruokaan Japanissa. Ihmiset syövät paljon kalaa. Sen on täytynyt olla melkoinen säätö hänelle. Kyllä, varsinkin kun hän ei ollut koskaan ennen syönyt paljon kalaa. Voin kuvitella. Se on niin merkittävä osa heidän keittiötään. Vähitellen hän kuitenkin oppi arvostamaan sitä. Se on hienoa. Uusien ruokien kokeileminen voi olla hauska kokemus. Täysin. Se avaa kokonaan uuden makumaailman. Haluaisin kuulla lisää hänen kulinaarisista seikkailuistaan. Kerron tarinoita seuraavan kerran, kun keskustelemme. Oppitunti 11. Sanomalehtiosastot. Tämä sanomalehden osio sisältää yleensä tärkeimmät uutiset ympäri maailmaa. Kyllä. On tärkeää pysyä ajan tasalla maailmanlaajuisista tapahtumista. Luen aina tämän osan ensimmäisenä, kun juon aamukahvini. Sama täällä. Se auttaa minua aloittamaan päivän tietoisuudella. Oletko löytänyt viimeaikaisia artikkeleita, jotka kiinnittivät huomiosi? Kyllä. Siellä oli kiehtova kappale ilmastonmuutoksen ratkaisuista. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Luen sen mielelläni. Lähetän sinulle linkin. Keskustellaan ajatuksistamme sen lukemisen jälkeen. Hieno idea. Odotan innolla keskusteluamme. Oppitunti 12. Historiallisia hahmoja. George H.W. Bush on toiminut myös Teksasin kuvernöörinä vuodesta 1994. Kyllä. Hänellä oli merkittävä poliittinen ura. Mutta sen lisäksi hän teki pysyvän vaikutuksen moniin politiikkoihin. Täysin. Hänen johtajuutensa haastavina aikoina oli huomionarvoista. On kiehtovaa, kuinka hänen kokemuksensa muovasivat hänen presidenttikauttaan. Kyllä. Historia heijastaa usein hänen kaltaistensa johtajien päätöksiä. Tutkitaan yhdessä lisää hänen elämästään ja saavutuksistaan. Haluaisin sen. Historian oppiminen on aina valaisevaa. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan siihen. Oppitunti 13. Kenkien ostaminen. Hienoa. Tarvitsen myös uudet kengät. Voimme käydä katsastamassa viimeksi vierailemamme kahvilan vieressä olevaan kenkäkauppaan. Se kuulostaa täydelliseltä. Muistaakseni heillä oli hyvä valikoima. Kyllä, ja henkilökunta oli myös todella avulias. Täsmälleen. Arvostan, kun he voivat neuvoa istuvuutta ja mukavuutta. Minä myös. Millaisia kenkiä etsit? Haluan jotain monipuolista sekä arki- että puolimuodollisiin tilaisuuksiin. Se on fiksu valinta. Hyvä kenkäpari voi todella kohottaa asua. Mennään sinne ja katsotaan, mitä heillä on. Oppitunti 14. Vaatimustenmukaisuuskeskustelut.
Meidän on puututtava joihinkin vaatimusten vasemmistoliittotaisuuteen projektissamme. Kyllä, olen samaa mieltä. Mitä ehdotat meidän tekevän asialle? Ehdotan, että otamme käyttöön seuraamusjärjestelmän noudattamatta jättämisen vakavuuden mukaan. Se kuulostaa järkevältä. Se voisi rohkaista kaikkia noudattamaan ohjeita. Täsmälleen. Selkeät seuraukset voivat auttaa vahvistamaan sääntöjen noudattamisen merkitystä. Olemmeko keskustelleet tästä jo joukkueen kanssa? Ei vielä, mutta meidän pitäisi sopia tapaaminen saadaksemme heidän panoksensa. Kyllä. On tärkeää saada kaikki mukaan päätöksentekoprosessiin. Laitetaan se myöhemmin tällä viikolla. Oppitunti 15. Seikkailun suunnittelu. Ehdottomasti snorklaus, sademetsien tutkiminen ja paikallisen keittiön kokeileminen kuulostaa uskomattomalta. Se todella tekee. Rakastan ajatusta luonnon ja kulttuurin kokemisesta yhdellä matkalla. Kyllä. Jokainen aktiviteetti tarjoaa ainutlaatuisen näkökulman kohteeseen. Oletko käynyt sademetsässä aiemmin? En ole, mutta olen aina halunnut mennä. Entä sinä? Kävin yhdessä viime vuonna, ja se oli henkeä salpaava. Voin vain kuvitella. Varmistetaan, että sisällytetään se matkasuunnitelmaamme. Täysin. Siitä tulee elämän seikkailu. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan kaikkia yksityiskohtia. Oppitunti 16. Vaellussuunnitelmat. Kyllä täällä on niin rentouttavaa ja virkistävää. Oletko päättänyt, millä polulla vaeltaa? Minä kalistun kohti sitä, jolla on luonnonkaunis näköala. Se on loistava valinta. Näkymien pitäisi olla upeita. Olen kuullut, että se ei ole liian vaikeaa, mikä on täydellinen rentoon vaellukseen. Täsmälleen. Haluan vain nauttia maisemista ja viettää aikaa. Pakkataan välipaloja ja tehdään siitä päivä. Hyvä idea. Piknik huipulla olisi ihana. Odotan sitä todella innolla. Oppitunti 17. Talven jännitystä. Lumi on kaunista. Kyllä se vihdoin loppui. Siskoni ja minä olemme innoissamme lähtemisestä ulos. Se kuulostaa hauskalta. Aiotko rakentaa lumiukon? Ehdottomasti. Se on meille perinne aina kun sataa lunta. Se on mahtavaa. Rakastan nähdä luovia lumiukkoja naapurustossa. Minä myös. Pitäisi pitää pieni lumipallo sen jälkeen. Kuulostaa hurjalta. En malta odottaa liittymistäni. Nostetaan kerroksia ja lähdetään pian. Täysin. Lumi ei pysy pitkään aikaan. Oppitunti 18. Maisemat näkymät. Olen samaa mieltä, täällä on luonnonkaunis ja rentouttava. Lisäksi voit nauttia maisemista patikoinnin aikana. Täsmälleen. Näkymät ovat henkeä salpaavat, varsinkin auringonlaskun aikaan. Oletko vaeltanut tällä polulla aiemmin? Olen, ja olin hämmästynyt kuinka kaunis se on.
Ymmärrän miksi. Luonnolla on tapa rauhoittaa mieltä. Kyllä. Muista ottaa kuvia matkan varrella. Ehdottomasti. Haluan vangita jokaisen hetken. Siitä tulee unohtumaton kokemus. Oppitunti 19. Uuden vuoden lähtölaskenta. Kun keskiyö lähestyy, kaikki alkavat laskea alaspäin. Kyllä, ja sitten kaikki hurraavat, kun kello lyö 12. Se on niin jännittävä hetki täynnä toiveita uudelle vuodelle. Täysin. Onko sinulla lupauksia tulevalle vuodelle? Aion keskittyä itsensä kehittämiseen ja uusien taitojen oppimiseen. Se on hieno tavoite. Haluan matkustaa enemmän ja tutustua uusiin kulttuureihin. Kuulostaa upeilta ratkaisuilta. Tuetaan toisiamme niiden saavuttamisessa. Kyllä. Voimme tarkistaa säännöllisesti, miten meillä menee. Odotan mahtavaa tulevaa vuotta. Oppitunti 20. Höyrystymisilmiöt. On esineitä, joiden päälle ihmiset höyrystettiin niin, että niiden muoto tulee näkyviin. Se kuulostaa kiehtovalta. Mihin viittaat? Se on ilmiö, joka liittyy voimakkaaseen kuumuuteen, ja se nähdään usein tieteellisissä kokeissa. Vau! On varmasti uskomatonta nähdä tällainen vaikutus. Kyllä. Se on muistutus luonnon ja tieteen voimasta. Haluaisin oppia siitä lisää. Onko sinulla resursseja? Minulla on muutama artikkeli, jotka selittävät sen yksityiskohtaisesti. Hienoa. Luetaan ne yhdessä ja keskustellaan. Olen innoissani sukeltaessani tähän aiheeseen. Oppitunti 20. Tapaamisen suunnittelu. Kutsutaan ystävämme tapaamiseen. Kuulostaa suunnitelmalta. Lähetän kutsut. Hienoa. Mitä päivämäärää ajattelet? Entä ensi lauantaina? Se antaa kaikille aikaa valmistautua. Täydellinen. Voimme suunnitella hauskoja aktiviteetteja illaksi. Kyllä. Ehkä pelit tai elokuvamaraton olisivat hauskaa. Rakastan niitä ideoita. Huolehditaan siitä, että meillä on myös runsaasti välipaloja. Täysin. Järjestän ruuat ja juomat. Tästä tulee upea ilta. Oppitunti 22. Ajokorttikeskustelu. Onko sinulla ajokorttia? Kyllä, teen. Sain sen muutama vuosi sitten. Entä sinä? Sain omani vasta viime kuussa. Tuntuu mahtavalta saada se vapaus. Se todella tekee. Pidätkö ajamisesta? Rakastan sitä. Uusien paikkojen tutkiminen autolla on niin hauskaa. Olen samaa mieltä. Mikä on suosikkipaikkasi, johon olet ajanut tähän mennessä? Sanoisin, että rannikko. Näkymät ovat henkeä salpaavat. Se kuulostaa hämmästyttävältä. En malta odottaa, että pääsen mukaan matkalle. Suunnitellaan sellainen pian. Oppitunti 23. Business Essentials.
Tuotteen tai palvelun luomiseksi ja myymiseksi liiketoiminnan toiminnallisten alueiden ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Täysin. Tärkeimmät osa-alueet ovat kirjanpito, talous ja markkinointi. Kyllä. Kirjanpito auttaa seuraamaan kuluja ja voittoja tehokkaasti. Ja rahoitus varmistaa, että sinulla on varat yrityksesi kasvattamiseen. Täsmälleen. Entä markkinointi? Se on välttämätöntä potentiaalisten asiakkaiden tavoittamiseksi. Ehdottomasti. Vahva markkinointistrategia voi luoda tai rikkoa liiketoiminnan. Oletko koskaan ajatellut oman yrityksen perustamista? Minulla on. Olen kiinnostunut pienen verkkokaupan perustamisesta. Se kuulostaa jännittävältä. Mietitään ideoita yhdessä. Oppitunti 24. Valokuvausintohimo. Jotkut ihmiset nauttivat ympärillään olevien ihmisten ja paikkojen kuvaamisesta. Kyllä, valokuvaus on niin kaunis tapa vangita hetkiä. Rakastan sitä, kuinka sen avulla voit kertoa tarinoita ilman sanoja. Täsmälleen. Jokainen kuva voi herättää tunteita ja muistoja. Onko sinulla suosikkikuvauskohde? Nautin todella maisemien vangitsemisesta, luonto on niin inspiroiva. Se on upeaa. Pidän enemmän ihmisten valokuvaamisesta, on niin paljon hahmoa vangittavaksi. Molemmat ovat upeita. Suunnitellaan yhdessä valokuvausretki. Olen innoissani. Tulee olemaan hauskaa tutkia ja ottaa kuvia. Oppitunti 25. Pyöräilyedut. Pidän pyöräilystä aina kun mahdollista, se on myös hyvää liikuntaa. Se on hienoa. Pyöräily on hauska tapa pysyä aktiivisena. Kyllä. Lisäksi se on ympäristöystävällinen ja auttaa vähentämään stressiä. Täysin. Oletko pyöräillyt usein viime aikoina? Minulla on. Yritän ratsastaa ainakin muutaman kerran viikossa. Se on vaikuttavaa. Onko sinulla suosikkipolkua? Kyllä, joen varrella on kaunis reitti, jota rakastan. Se kuulostaa ihanalta. Haluaisin joskus lähteä kanssasi ajelulle. Suunnitellaan pian pyöräretki. Oppitunti 26. Voima ja älykkyys. Kuka on mielestäsi maailman vahvin ihminen? Se on vaikea kysymys. On niin paljon vahvoja yksilöitä. Tiedän. Ja kuka on mielestäsi maailman fiksuin ihminen? Tämä on toinen mielenkiintoinen keskustelu. Älykkyyttä on monessa muodossa. Täsmälleen. Jotkut saattavat menestyä akateemioissa, kun taas toisilla on tunneäly. Kyllä. On tärkeää tunnustaa, että jokaisella on ainutlaatuiset vahvuudet. Olen samaa mieltä. Juhlitaan kaikenlaista älykkyyttä ja voimaa. Ehdottomasti. Se lisää rikkautta ymmärryksemme ihmisyydestä. Olen iloinen, että voimme käydä näitä ajatuksia herättäviä keskusteluja. Oppitunti 27. Yhteistyöilmapiiri. Yhteistyöilmapiirin edistämiseksi viestintä on avainasemassa.
Olen samaa mieltä. On tärkeää kuunnella aktiivisesti kaikkien ajatuksia. Kyllä. Avoimen dialogin kannustaminen saa ihmiset tuntemaan itsensä arvostetuiksi. Täysin. Kun ihmiset tuntevat itsensä kuulluiksi, he todennäköisemmin osallistuvat. Oletko nähnyt tämän työn missään ryhmäprojektissasi? Kyllä, kun jaamme vastuut, tulokset ovat aina parempia. Se on hieno pointti. Yhteistyö todella lisää luovuutta. Jatketaan tämän edistämistä tulevissa projekteissamme. Olen mukana. Se johtaa menestykseen kaikille mukana oleville. Oppitunti 28. Suurten järvien maantiede. Joki virtaa mailia ja kohtaa sitten Ontariojärven, joka on pienin suurista järvistä. Se on mielenkiintoista. En tajunnut, että se oli pienin. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka jokaisella järvellä on omat ainutlaatuiset ominaisuutensa. Täysin. Heillä kaikilla on tärkeä rooli ekosysteemissä. Oletko käynyt jossakin suurista järvistä? Minulla on. Michigan-järvi oli kaunis ja täydellinen kesälomalle. Se kuulostaa ihanalta. Haluaisin tutkia niitä lisää. Suunnitellaan yhdessä järvimatka. Olen innoissani. Siitä tulee hauska seikkailu. Oppitunti 29. Kesäostoksilla. Hei, oletko käynyt ostoksilla viime aikoina? Kyllä, tarvitsen uusia vaatteita kesäksi. Se on hienoa. Millaisia tyylejä etsit? Ajattelen kevyitä ja tuulista mekkoja lämpimiin keleihin. Ne sopivat täydellisesti kesään. Mukava ja tyylikäs. Täsmälleen. Haluan myös löytää söpöjä sandaaleja. Katsotaanpa paikalliset putiikit. Niissä on aina ainutlaatuisia kappaleita. Haluaisin sen. Uusiin kauppoihin tutustuminen on niin hauskaa. Tehdään siitä päivä ja nautitaan jäätelöstä sen jälkeen. Oppitunti 30. Edisonin panokset. Thomas Edison on tunnetuin keksinnöstään, kuten hehkulampusta ja fonografista. Kyllä. Hänen työnsä muutti maailmaa niin monella tavalla. On uskomatonta, kuinka yksi ihminen voi vaikuttaa niin paljon. Täysin. Hänen luovuutensa ja päättäväisyytensä inspiroivat. Oletko lukenut kirjoja hänen elämästään? Minulla on. Ne korostavat hänen säälimätöntä innovaatiota. Se on kiehtovaa. Tutkitaanpa lisää hänen keksintöjään. Haluaisin. Vaikuttavien henkilöiden oppiminen on aina valaisevaa. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan hänen tarinaansa. Oppitunti 31. Ongelmanratkaisutaidot. Minulla oli äskettäin ongelma, mutta onnistuin ratkaisemaan sen. Se on hienoa kuulla. Mitä tapahtui? Minulla oli ongelma internet-palvelun tarjoajani kanssa, ja he auttoivat ratkaisemaan sen. On hämmästyttävää, kuinka tehokas viestintä voi johtaa ratkaisuihin. Kyllä, selitin ongelmani selkeästi,
mikä auttoi paljon. Aktiivinen kuuntelu on myös ratkaisevan tärkeää näissä tilanteissa. Oliko siitä apua? Ehdottomasti. Se teki keskustelusta sujuvamman ja tuottavamman. Selkeiden tavoitteiden asettaminen keskustelulle voi myös johtaa nopeampiin ratkaisuihin. Pidän sen mielessä tulevia asioita varten. Kiitos vinkkeistä. Oppitunti 32. Yhteistyövinkkejä. Olen utelias, miten yhteistyötä voisi parantaa. Onko sinulla vinkkejä? Tehokas yhteistyö alkaa aktiivisesta kuuntelusta. Se osoittaa kunnioitusta kaikkien panosta kohtaan. Se on hieno pointti. Miten varmistat, että kaikki tulevat kuulluiksi? Avoimen vuoropuhelun kannustaminen ja palautteen pyytäminen voivat auttaa luomaan mukavan ympäristön. Täysin. Entä selkeiden tavoitteiden asettaminen? Se on välttämätöntä. Yhteiset tavoitteet pitävät kaikki linjassa ja keskittyneinä. Olen samaa mieltä. Ilman selkeitä tavoitteita on helppo menettää suunta. On myös hyödyllistä määrittää roolit, jotta kaikki tietävät vastuunsa. Tuossa on järkeä. Yritän ottaa nämä strategiat käyttöön seuraavassa tiimiprojektissani. Oppitunti 33. Uratoiveet. Hauska tavata. Olen utelias taustastasi. Hauska tavata myös sinut. Olen kotoisin pieneltä paikkakunnalta, mutta muutin tänne uusien mahdollisuuksien takia. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mikä inspiroi sinua tekemään niin suuren muutoksen elämässäsi? Olen aina halunnut tutustua erilaisiin kulttuureihin ja kasvaa urallani, joten ajattelin, että tämä oli täydellinen tilaisuus. Oletko miettinyt pitkän aikavälin uratavoitteitasi muuton jälkeen? Täysin. Haluan työskennellä kansainvälisessä liiketoiminnassa ja toivottavasti matkustan työkseni jonain päivänä. Se kuulostaa jännittävältä. Mitä toimenpiteitä olet tekemässä saavuttaaksesi nämä tavoitteet? Tällä hetkellä verkostoitun ja käyn kursseilla kehittääkseni taitojani erityisesti viestinnässä. Älykäs liike. Tuntuuko, että nykyinen työsi auttaa sinua pääsemään lähemmäksi näitä toiveita? Oppitunti 34. Varaamajoitus. Oletko koskaan varannut majoitusta netistä? Kyllä, minulla on. Valittavana on niin monia verkkosivustoja. Se on totta. Onko sinulla suosikkisivustoa varaamiseen? Tykkään todella käyttää sellaista, joka näyttää muiden matkailijoiden arvostelut. Arvostelut voivat olla todella hyödyllisiä. Ne antavat käsityksen siitä, mitä odottaa. Täsmälleen. Lisäksi pidän siitä, että voin suodattaa hakuni hinnan ja sijainnin mukaan. Suodattamalla on paljon helpompi löytää haluamasi. Oikein. Ja arvostan myös mahdollisuutta nähdä kuvia huoneista. Valokuvilla voi olla suuri ero. On mukava tietää, mitä saat. Oppitunti 35. Tulevaisuuden matkat. Arvostan aina matkamuistojani. Entä sinä? Olen iloinen kuullessani sen. Minä tunnen samoin. Minkä matkan muistat lämmöllä? Rakastin matkaani Italiaan, ruoka ja kulttuuri olivat unohtumattomia.
Se kuulostaa hämmästyttävältä. Oletko kokeillut tehdä italialaisia ruokia itse? Kyllä, kävin siellä ruoanlaittokurssilla. Se oli niin hauskaa. Lyön vetoa. Ruoanlaittotunnit ovat hyviä paikallisen keittiön oppimiseen. Täysin. Muistan vieläkin, kuinka teen tuorepastaa. Vau, se on vaikuttavaa. Suunnitteletko tulevia matkoja?